Hei, minä olen Tuomo Leppänen. Olen 50-vuotias tietotekniikan ammattilainen ja mulla on näkymätön syöpä. Oli aikanaan televisio- ja radiokorjaaja ja sitten mä olen sieltä aikaisemmilta sukupolvilta myös, mikä on suomalainen toisaalta pahe, mitään ei heitetä pois, niin sieltä kautta on tullut sitten se, että kaikki mitä voidaan korjata, niin korjataan. Ja sitten mä innostuin joitakin vuosia sitten, että mä keräilin kaikkia näyttäviä vanhoja radioita, putkiradioita, ja mulla on onneksi isäni perintöä jäänyt hirveän määrä varaosia, mitä mä pystyn käyttämään tähän harrastukseen. Musiikki on yksi harrastus, soitan koskettimia, syntetisaattoreilla leikin, soitan kitaraa. I enjoy all different genres, so I'm not fixed to certain, some people are just, I listen only metal, nothing else matters. So. I think I have most of Helloween albums, so yes, I've been a fan since I was something like 10 or 11 years old. Mun ykkösliikuntaharrastukseni on iaido, mikä on japanilaista miakkailua, tai se on oikeastaan miakan vedon taitoa. Ja se on ollut mun päälle ehkä se merkittävin, että se on hyvä tapa nollata ajatukset arjessa. Se vaatii niin kokonaisvaltaisen keskittymisen, mutta sitten toisaalta myös sen, että mieli pitää olla tyhjä ajatuksista. Eli se on tavallaan niin kuin meditaatio siinä samalla. Otan aika rennosti asiat, että opetellut vähän toisenlaista elämää. Mulla on tällainen MPN-sairaus. Varsinainen nimi on hyvin hankala, myeloproliferatiivinen neoplasma. Eli mun luuydin tuottaa liikaa verihiutaleita, trombosyyttejä, mitkä vaikuttaa veren hyytymiseen. Ja mulla on niin kuin erittäin korkea veritukosriski. Täällä Suomen syöpäpotilaissa mä olen tällä hetkellä valittuna viime vuodella, niin toimin nykyään hallituksen jäsenenä ja olen yhdistyksen MPN-potilaiden edustaja. Mä näen sitten taas, että järjestö on se, minkä kautta pystytään vaikuttamaan yhteiskunnallisesti, pystytään tuonne sosiaali- ja terveyspalveluiden suuntaan viemään potilaiden ääntä ja viestiä. Pystytään välillä jopa vaatimaan sitten, että meidän asiat ja esimerkiksi lääkityksiin ja hoitoihin liittyviä asioita, että niitä huomioitaisiin paremmin. Että se on sitten, että jos niin kun, tämmöisen sairauden, näkymättömän sairauden vähättely on ehkä se pahin mikä on törmännyt, ja joskus jopa terveydenhuollon ammattilaisten puolesta. Tällä hetkellä on yksi biisi, mitä huomaa kuuntelevani aika usein, ja se on ton brittiläisen Sunscreamin Sweet Life. Se on tällä hetkellä se biisi, mikä vaikuttaa mun. Se saa hyvälle tuulelle aina. Niin kuin elämähän on ihanaa. Sweet.